3. luku, Rautatie. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Tuija Aalto. Rautatie, Juhani Aho, 3. luku. Seuraavana aamuna noustuaan oli Matti jo aivan rauhallisella mielellä ja päätti kertoa Liisalle siitä, mitä oli pappilassa kuullut. Mutta ei Liisa koko aamu rupeamalla yhteen kohtaan seisottunut, kulki askareillaan kodassa ja navetassa. Matti paikkaili kenkiään ja ajatteli, että kerrommahan aamiaista syödessä, ennättäähän se sen sittenkin kuulla. Mutta kun Matti oli alkamaisillaan, lähti Liisa taas liikkeelle ja Matti ei tahtonut kertoa ennen kuin Liisa oli yhteen kohtaan asettunut kuulemaan. Matti lähti havukasalleen tallintaa ja taivutti aina päätään nurkan taitse katsoakseen, eikö Liisa jo olisi herennyt kävelemästä kodan ja pirtin väliä. Siellä se vain käveli, eikä pirttikään vielä lämminnyt, tokkohan se aikoikaan panna sen lämpiämään tänä aamuna. Kylmä oli tuulikin niin, että kyllä olisi sietänyt panna pirtti lämpiämään, että olisi päässyt käsiään lämmittelemään. Jo tuli Liisa noutamaan puita pinosta, jopahan viimeinkin. Sitten kai se kohta rukkinsa ääreenkin istuutuu. Kun tuuli alkoi lappaa savua lakeistorven kautta pihalle, lähti Matti lämmittelemään. Löi kassaransa havutukkiin ja ajatteli, että kun ei uskonne, niin olkoon uskomatta. Ei se mikään uskonkappale olekaan. Uuni lämpisi, lieska leimusi uunin suusta ja silloin tällöin syttyi karsta kytemään. Matti heitti rukkasensa pankolle, veti piipun povestaan, halkaisi päreen ja otti sillä uunista tulta. Sitten lämmitteli käsiään lieskassa ja katseli ikkunainta salalainehtivaa savua. Liisa oli laittautunut karsinalasin alle kehräämään. Matti nosti tupakkihakkurin penkin alta ja rupesi hakkaamaan tupakkia. Joko se nyt on kaikki polttanut, jotka toissapäivänä hakkasi, kysyi Liisa. Ei hän toki ollut kaikkia polttanut, muutenhan tässä vain lämmitellessään hakkaili. Ja Matti hakkasi tupakkia ja veti vetämistään savuja piipustaan, yhä kiivaammin. Kovin tavattomasti se nyt vetikin, veti niin, että yhtenä rätinänä kävi kopan sisus. Ei se ehkä usko, vaan jos ei usko, niin olkoon uskomatta. Sama kai se on uskoko tahi ei. Nythän se on Lapinlahdenkin kirkolla rautatie, oletko kuullut? Mutta Liisa kehräsi niin uutterasti ja rukki hyrisi niin kovasti, ettei hän kuullut oikein, mitä Matti sanoi. Niin mikä on? Matti koetti puhua niin välinpitämättömästi kuin voi. Onpahan vain rautatie, ovat nyt lapinlahtelaisetkin rautatien pitäjäänsä saaneet. Kuuluvat sen niille sinne tehneen, kun olivat kruunulta pyytäneet, etteivät tarvitsisi hevosella ajaa mihinkään aikaan, ei kesällä eikä talvella. En tiedä, liekö tottamin puhuivat. Hyvänen aika, elä revi sitä uutta luutaa, jonka vastikään panin varteen. Onhan siinä vanhempiakin. Mitä sinä siitä revit? Piippu on tukkeessa. Matti oli puhuessaan vetänyt piippunsa tukkeeseen ja oli häneltä kesken puheensa tullut sopeille lähtö varpua hakemaan. No eikö siihen tarpeeseen vältä vanhan luudan varpu? Niin että mitä sinä sanoit niiden lapinlahtelaisten tehneen? Eivät ne ole mitään tehneet, mutta Ruunu on tehnyt niille rautatien, jota myöten saavat mennä vaikka Helsinkiin tai Amerikkaan. Minnekä? Amerikkaan. Elä nyt valehtele, hyvä mies. Liisa seisautti rukkinsa ja katseli pyörän yli Mattia, niin kuin semmoista valehtelijaa, jonka puheissa ei ole alunkaan perää. Mutta siitä Matti kiivastui ja häneltä katkesi varpu piipun varren sisään. Mitä katsot? Kun et usko, niin puske, mutta minä menen itse ihan kohta sitä katsomaan. On se siksi kumma katsottava, ja jos et sinä tahdo tulla yhteen matkaan, niin olet tulematta. Ei sinua kovin kärtetäkään. Sitä lapinlahtelaisten Amerikkaan lähtöäkö sinä menet katsomaan? Sieltähän niitä kuuluu lähtevän Amerikkaan. Ja Liisan rukin takaa kuului pilkallinen hymähdys. Enkä kun rautatietä. On sitä siinäkin katsottavata. Eikö lie yhdenlaista katsottavata kuin se panoraama siellä pappilan pirtissä, jota silloin kärtit katsomaan? En minä sinua ole minnekään kärttänyt, itsehän tuota mielesi teki katsomaan. Ei ole tehnyt. Vai ei, sepähän nähdään, kenenkä mieli tässä vielä minnekin tekee. Matti naurahti pilkallisesti, pitihän hänen väkisinkin nauraa Liisan typeryyttä. Ei se mikään panoraama ole, kuka tässä panoraamasta puhuu? No mikä se on? Rautatiehän se on. Mikä se sitten se rautatie on? Ei mikään. Vai ei mikään. Akat ne ei ymmärrä mitään. Ne on niin typeriä ja lyhytjärkisiä, ettei niillä tee mitään. Pässin järkikin on jo pitempi kuin akka.
hakkain. Vai ei rautatie ole mikään? Mistä sinä sen tiedät paremmin kuin minä, joka olen omin korvin kuullut? Mutta Liisa oli loukkautunut ja polki kiivaasti rukkiaan. Ja Matti hakkasi niin, että rouheita maahan pölisi. Liisa, sanoi Matti vähän ajan päästä, mutta Liisa ei vastannut. Liisa, sanoi Matti uudelleen. Niin, no sano, jos sinulla on mitä sanottavata. Ei se taida sillä parata, jos sinulle sanookin. Ole sitten sanomatta. Mutta Matti ei malttanut olla sanomatta. Vähän ajan päästä hän sanoi sen, neuvoi oikein kädestä pitäen ja herkesi hakkaamasta. Elähän nyt, Liisa, kuulehan kun minä selitän. Rautatie on rautatie ja maantie on maantie. Maantie on maasta ja mullasta ja rautatie raudasta. Ja puutie puusta ja vesitie vedestä, ja taas kuului rukin takaa pilkallinen hymähdys. Mutta Matti ei suuttunut. Elähän nyt, kyllä se on totta, että se niin on kuin minä puhun. Et sinä mahdat tietää, millä lailla sitä rautatietä myöten ajetaankaan. Luuletko, että hevosella? Mutta Liisa ei luullut mitään. Kehräsi ja kuunteli, välistä pilkallisesti Mattiin katsellen, mutta ajatteli, että antaa hänen puhua, niin kuullaan, mitä valheita se on taas uskonut. Ei sitä hevosella, ei toki milloinkaan. Pitää sen toki hevoselle muunkinlaisen tien välttää, kun kerran tehdään raudasta tie. Raudasta tie, pyh? Matti taas rupesi kiivastumaan. Raudasta, raudasta. Jos et usko, niin ole uskomatta. Rautapellistä. Niin, rautapellistä. Ja kun siitä tehdään tie, niin pitää olla ajopelit ja vetäjät kanssa sitä myöten. Höyryvenhe, semmonen masina kuin Suomella, vedetään maalle ja pannaan pyörien päälle, ja se kulkee tulen voimalla ja vetää perässään vaunuja. Niin isoja kuin tämä pirtti ja vielä isompiakin. Kyllä se jaksaa vaikka minkälaisia. Eikä tie tärise. Semmoinen se on. Kuka sinua, Matti Parka, on nyt taas narrinaa pitänyt? Ei nyt eikä ennenkään. Sitten olet valehdellut omasta päästäsi. Olisit edes viisaammin valehdellut. Et osaa edes oikein valehdellakaan, mies Parka. Mattia hykähdytti. Herkeät siinä luulemasta, kunhan kuulet, kuka sanoi, ajatteli hän. Valettako lie vai totta? Jos lie valetta, niin ovat paremmatkin ihmiset valehdelleet ennen minua, joka muiden puheita vain kerron. En minä itsestäni mitään tiedä. Ruustinnan puheita ne ovat, sanoi Matti nöyrästi huokaisten ja rupesi taas tupakkia pienentelemään. Ruustinnan? Oliko ne ruustinnan puheita? Nyt Liisan rukki jo pysähtyi, ja nyt hänen korvansa vasta oikein aukenivat. Ruustinnan ja rovastin, lisäsi Matti. Elää. Ruustinna ja rovastin ne sen minulle kertoivat. En minä sitä muualta mistään tiedä. Eläähän. Ihanko todella? Ne kertoivat. Olivat käyneet sitä uutta uhkain katsomassa. No mitä ne kertoivat? Nyt oli Matin aika olla mahtavana. Mitäkö kertoivat? Sitä, mitä minä jo kerroin, vaikka et uskonut. Ettäkö on siellä rautapellistä tie? Niin on, ja sitä myöten kulkee pyöräin päälle nostettu masina. Sekö Suomella? Se taitaa olla. Siipien sijasta on sillä kohdalla pyörät, isot pyörät ja pienet pyörät, joita kaikkia pannaan tulevoimalla liikkeelle. Vaan sitä minä en usko, että se tulevoimalla liikkeelle lähtee. No niin se tekee, niin kuin vettäkin myöten kulkiessaan. Tehköönpä jos tahansa, mutta sitäpä minä en usko sitä, että se vettäkään myöten kulkeessaan. Etkö usko rovastia? Oletko mielestäsi rovastia viisaampi? Enkä ole, mutta eipä sanonut Ruustinnakaan uskovansa, kun mennä kesänä oli puhe, että se soutamatta kauan kulkee. Nytpä uskoo, kun on nähnyt maallakin kulkevan. Uskooko nyt? Jako, että se on pyörien päälle nostettu? Kylläpä sitä on rakennus. Mitä ne ei ruunumiehet osaa laittaa? Ruunumiehetkö ne ovat sen laittaneet? Nehän ne. No mitähän nuo tuosta Lapinlahden kirkolle? Olisivat tänne omalle kirkolle, niin olisi kirkossa käydessään nähnyt. Eivätköhän nuo tuota vielä tännekin? Kun tietäisi, milloinkaan ne sen tänne tuovat, niin menisi katsomaan. En tiedä tuonevatko. Ei ollut puhetta siitä. Vai on Ruustinnakin käynyt asian alkaen katsomassa? Kun olivat aamusilla lähteneet, niin olivat puolen päivän aikaan olleet perillä. Sanoi vielä, että pitäisi minunkin käydä katsomassa. Aiotkos käydä? Enpä tiedä, mitäpä minä vanha mies. Eikö minusta mitään sanonut? Ei ollut puhetta sinusta.
Kyllä se on kumma rakennus, jos vain se semmoinen on. Vieläkö hänet näkee ennen kuin kuolee? Vai jos sinä valehtelet? Enkä valehtele.